high heels are hurting my feet so bad. They're making me feel all kinds of wrong. Yhteismaa ry on sosiaalisiin innovaatioihin ja yhteisöllisiin tapahtumiin ja hankkeisiin erikoistunut yhdistys. Meidän tuotteita on muun muassa siivouspäivä ja illallinen Helsingin taivaalla, jossa ihmiset kokoontuu syömään yhdessä ympäri kaupunkia. Se, mikä yhdistää meidän juttuja, on oikeastaan se, että ihmiset itse tekee ne ei vaan ole passiivisia osallistujia, vaan yhdessä rakennetaan nämä tapahtumat ja palvelut. Ja heti suunnitteluvaiheessa otetaan koko yhteisö tähän mukaan. Meidän tehtävä oikeastaan onkin enemmän luoda työkaluja siihen ja puitteita, että ihmiset voi tulla mukaan yhdessä rakentaa parempaa itsensä näköistä kaupunkia. Siivouspäivä lähti yhdestä tällaisesta Facebook-statuspäivityksestä, jossa mä tuskailin sitä, kun on niin paljon tavaraa ja minne sen tavaran sai se voi, kun olisi joku päivä, että kaikki voisi viedä ne tavaransa ulos, vaikka ihan huonekalutkin. Ja sitten naapurit saisi niitä katella ja vaikka ketkä ja niitä voisi vaikka myydä. Ja sitten tähän statuspäivitykseen yllättäen tarttukin siis 10 ihmiset ja sitten yhtäkkiä siinä samana iltana helmikuussa 2012 sitä alettiin jo tekemään sitä siivouspäivää. Sitten se tehtiin tuttujen ja tuntemattomien kanssa siellä Facebookissa ja hyvin äkkiä se sai hirveästi huomioon ja tuhansia tykkääjiä. Ja se oli kaikissa uutisissa ja ihmiset innostuivat ihan valtavasti. Tosi hieno kokemus. Every step was steady and light, and every day was sunny and bright. Every step was steady and light. Siivouspäivä levisi sitten aika nopeasti ympäri maan ja tuli selkeästi tunne siitä, että sillä on tarvetta. Ja me järkättiin sitten siivouspäivä toisen kerran syyskuussa 2012. Ja sen jälkeen me tehtiin sitten siitä tämmöinen päätös, että järjestetään se nyt 2 kertaa vuodessa aina toukokuussa ja elokuussa. Ja tosiaan tämä siivouspäivä oikeastaan johti sitten Yhteismaa ry:n syntymiseen. Me huomattiin, että meillä on paljon ideoita, meillä on paljon samanlaisia ajatuksia, meidän arvomaailma on samanlainen. Me halutaan tehdä tällaisia tapahtumia ja hankkeita. Ja toisaalta sitten tuli selväksi myös, että siivouspäiväkin on niin iso juttu, että sitä ei voi ilman mitään organisaatiota enää järjestää. Ja sen myötä sitten perustettiin Yhteismaa ry. Ja sen jälkeen sitten Yhteismaa on tästä hiljalleen kasvanut ja meillä on joukko muita osaajia mukana, freelancereita ja harjoittelijoita ja koko ajan kasvetaan isommaksi. Illallinen Helsingin taivaan alla on tapahtuma, joka me järjestettiin Helsinki-päivän kunniaksi. Me ajateltiin, että olisi kiva, jos ihmiset söis enemmän yhdessä ja myös, että ihmiset käyttäisivät tätä kaupunkitilaa enemmän omiin yhteisiin asioissa. Ideoitiin semmoinen suuri illallinen tuohon Pohjois-Esplanadille. Tyhjennettiin Espa-autoista, katettiin siihen ajoradalle päästä päähän oleva 1000 hengen illallispöytä. Ja ihmiset tuo itse omat piknik-eväänsä, ruokansa ja viininsä mukanaan. Ja tosiaan nämä illallispaikat, ne meni 2 minuutissa netissä. Eli huomattiin, että tämä oli todella tapahtuma, jota ihmiset rakasti. Ja nyt ollaan päätetty, että tästä tulee vuotoinen Helsinki-päivän traditio. Parhaimmillaan me nähtiin siellä seurueita, joilla oli 5 ruokalajin illallisia ja oli itse tehtyjä suklaakonvehteja. Ihmiset toivat sinne kynttelikköjä, kukkavaaseja, omia pöytäkoristeita. Ja tietenkin kävi niin kuin aina käy kesällä Suomessa, että rupesi satamaan vettä sitten ihan hurjana. Et ei mitenkään vähän vaan kaatamalla. Juuri sanotaan 20 minuuttia sen jälkeen, kun kaikki 1000 ihmistä oli saanut ne illallisruokansa siihen pöytään. Ja mitä ihmiset teki? He nosti sateenvarjot. Sitten meillä oli Esplanadin pituudelta sateenvarjoja, ihmiset ruokaili siellä alla. Ja uskokaa tai älkää, kaikille näytti olevan todella hauskaa. Ja ensimmäiset ehkä antoi periksi siinä 10 jälkeen illalla, sit kun oli syönyt, kun alkoi olla salattikulhot enemmän täynnä vettä kuin vinagretteja.
Tästä sitten kirvottu toinen idea, joka oli illallinen Helsingin taivaan alla kaikkialla. Niin keksittiin, että jos olisi yksi päivä vuodessa, jolloin kaikki saisi kantaa omat illallispöytänsä kadulle, että vaikka tuohon jalkakäytävälle tai porttikonkiin tai lähipuistoon aukiolle ja syödä yhdessä ystäviensä kanssa. I miss my word out sneakers, yeah. Wonder why I threw them away. I guess I got bored, wanted to feel more pretty. A woman, I couldn't see the good in that comfort. I miss my worn out sneakers, yeah. I wonder why I threw them away. Tämä on tosiaan meidän toimisto, tai oikeastaan samaa tilaa, eli meidän Yhteismaan toimisto tuolla nurkan takana, mutta tässä on samoissa tiloissa tämä Solid Furnituren huonekalu showroom, ja täällä me myös työskennellään, eli meillä on aika kivat puitteet. Voidaan kokkailla täällä, syödä yhdessä ja pitää vaikka pikkujoulut tai sitten vaan kokoustaa vähän isommallakin porukalla, ja se alkaa olla tarpeen, kun näitä yhteismaalaisia alkaa olla. I miss my worn out sneakers, yeah. I wonder why I threw them away. 'Cause every step was steady and light. Every day was sunny and bright. Whoa, loving you felt alright. Moi, mä oon Anna. Olen Yhteismaalla harjoittelijana ollut nyt kuukauden päivät. Ja mukaan päädyin näin ilmoituksen ja vastasin siihen ja lähdin mukaan tekemään parempaa maailmaa. Kiinnostaa kaikki kaupungin kulttuuri ja yhteisöllinen tekeminen ja ihmisten hyvinvointi ja Yhteismaan projektit aika hyvin sitä edistävät ja tekevät. Ja parasta on, että meillä on koko ajan kaikkea uusia ideoita tulossa ja pohdinnan alla. Viikko sitten Jaakko keksi idean yhdestä uudesta tapahtumasta ja me sitä sitten siinä brainstormattiin pari tuntia ja meillä oli jo hankesuunnitelma ja budjettia koko homma kasassa ja nyt taas jatkuu pikkuhiljaa ideointi ja tekeminen. Eli ei paljon mietitä, että voisiko tätä joskus tehdä, vaan sitten tehdään. Muutamia tämmöisiä hankkeita, mitä meillä on uutena tulossa, on Taide kaikkialla. Tällainen 2 päivän festivaali, jolloin kaivetaan ihmisistä esiin se niiden sisäinen taiteilija ja nähdään taidetta ympäri kaupunkia. Taide on yksi sellainen asia, mikä on myös lähellä meidän sydäntä ja mielellään me edistetään projekteja, jotka edistää myös taidetta. Mä oon Melinda ja mä opiskelen markkinointia kauppakorkeakoulussa. Mä oon jo ihan viimeisen vuoden opiskelijoita ja on graduvaiheessa. Ja mä päädyin Yhteismaalle niin, että mä huomasin siivouspäivän Facebook-sivuilla ilmoituksen, että hakee harjoittelijoita. Ja soitin sitten saman tien Jaakolle ja sitten tulin tänne käymään ja kerroin, että olisin kiinnostunut tekemään gradua-aiheesta ja myös ehkä mahdollisesti tekee jotain muita hommia. Ja nyt mä oon ollut sitten täällä jonkun kuukauden suurin piirtein. Mun mielestä täällä on kivaa työskennellä, koska kaikki on niin erilaisia. Kaikilla on niin erilaiset lähtökohdat ja mun mielestä täällä on ihanaa, että voi olla ihan oma itsensä ja tuoda omaa niin kuin osaamista ja oikeasti täällä kuunnellaan ja sitten pääsee oikeasti niin kuin mukaan kaikkiin erilaisiin projekteihin. Meidän työ on palvella erilaisia yhteisöjä niissä asioissa, joita ne haluaa elämässään tehdä. Ja toki me heitetään ideoita sellaisista jutuista, jotka voisivat olla hyviä
sekä niille ihmisille että tälle maailmalle. Sanotaan, että ollaan siirtymässä tämän kaiken takia kulutuskulttuurista osallistumisen kulttuuriin. Ihmisillä on parempikin tapoja olla yhdessä toistensa kanssa kuin ostaa kaikki samanmerkkinen paita. Nyt ne voi oikeasti rakentaa maailmaa ympärillään yhdessä, toteuttaa itseään. Ja ollaan siirtymässä organisaatiokeskeisestä kulttuurista ihmiskeskeiseen kulttuuriin. Ihmiset muodostuu kollektiiveiksi ja ne yhdessä päättää, mitä ne maailmaa haluaa, ja sitten organisaatiot tulee niitä auttaa siihen toteuttamiseen. Sen lisäksi me toimitaan yhteistyössä monien organisaatioiden kanssa, halutaan auttaa niitä niiden yhteisöllisissä hankkeissa ja helpottaa niitä saamaan ihmiset mukaan, järjestää erilaisia workshoppeja, luentoja, koulutuksia ja kaikkea tämmöistä yhteisölliseen osallistuvaan kulttuuriin liittyvää toimintaa. Sosiaaliselle liikkeelle ominaista on semmoinen mieletön energia ja aikaansaaminen ja innostus, mikä ihmisillä on. Saadaan paljon enemmän aikaan, paljon vähemmällä kuin esimerkiksi jossain hyvin suunnitelluissa projekteissa. Ja tätä me hyödynnetään ja pyritään saamaan hyvää aikaiseksi usein täysin ilman mitään markkinointibudjetteja ja kaikkien kanssa, ketkä vaan haluaa lähteä mukaan. Ja siinä on mielettömästi voimaa.